This has to be one interesting video I'm going to show you guys today. Today we're going to be checking this video out from Rachel Engler Stringer. I'm not sure about that name, okay? I'm so sorry if I didn't pronounce it well. It's titled The Finnish School Lunch Program. I really love to see what this looks like because I'm sure it's going to be different from what I already know, okay? And I'm here for it. I want to watch this with you guys. I'll be dropping my thoughts and comments during the course of this video and after this video, okay? Before we dive into it, my name is Oge. Welcome to the channel. If it's your first time here, hi. If you're from Finnish, hello. Yeah, if you're from Finland, I mean. Hello if you're Finnish. And if you're watching from any part of the world, hello. Do well to like, share, subscribe. Before we dive into it, yes, like, share, subscribe, and turn your notification bell, and drop a comment and what you think about this video. Anyway, let's just dive straight into it. A model for Canada, really? Okay. Suomalaisessa koulussa tarjotaan joka päivä lämmin ateria. Eli Suomen laki sanoo, että koulupäivän aikana oppilaalla on oikeus tarkoituksenmukaisesti järjestettyyn, täysipainoiseen, ohjattuun ja maksuttomaan ruokaan ja ruokailuun. Ja se ruoka valmistetaan joko koulussa tai sitten se jaetaan koulussa. Wow. Eli saman kunnankin alueella se valmistaminen voi olla hyvinkin erilaista. Eli jos kunnissa on vaikka pieniä kouluja, jonne matkat on pitkät, niin silloin on järkevää, että siellä on oma keittiö, jossa se ruoka valmistetaan alusta saakka. Ja sitten on taas isompia yksiköitä ja lähellä vaikka keskuskeittiöä, niin silloin on tarkoituksenmukaista, että siellä osa sitten tulee isosta keittiöstä ja sitten se jaetaan vaan siellä kouluilla. Tänä päivänä on aika tavallista, että koulussa on erilliset kouluravintolat tai kouluruokalat, johon sitten tullaan oppituntien väleissä erillisellä ruokatunnilla syömään. Näiden hyvä puoli on se, että se koko ruokailu voidaan kokonaisuudessa järjestää siinä yksittäisessä paikassa ja selkeästi erotetaan se koulun oppimistyö ja sitten se ruokailu erikseen. Mutta on myöskin kouluja, pieniä kouluja, joissa ruokailu tapahtuu ihan luokkatiloissa. Keittiöt on varustettu todella hyvin, jos ruoka valmistetaan itse. Sieltä löytyy uunit ja siellä löytyy esikäsittelyyn laitteistot ja myöskin tilat suunnitellaan niin, että ne on työntekijälle ergonomisesti mielekkäitä. Ja sitten jos sitä ruokaa on siirreltävä sen valmistuskeittiöstä sinne varsinaiseen ruoan jakelupisteeseen, niin sitten tietysti on kehitetty sen tyyppisiä astioita ja kuljetuskalustoa, jotka joko pitää ruoan kylmänä tai sitten lämpimänä. Eli tähän ruoan kuljetukseen liittyvä kokonaisuus on todella tärkeä, että siihen liittyy paljon erilaisia hygieniavaatimuksia ja myöskin lämpötilavaatimuksia. Suomalainen kouluruoka täyttää aina terveellisen aterian kriteerit. Meillä on Suomessa kansallinen ravitsemusneuvottelukunta, joka laatii kansalliset ravitsemussuositukset. Ja näillä kansallisilla suosituksilla on jo vuosikymmenien perinteet. Eli terveellinen ateria on aina kaiken ateriasuunnittelun lähtökohta. This is nice. Yleensä sekaruokavaihtoehto. Ja sitten suositeltavaa on, että sekaruokavalion rinnalla on tarjolla myöskin kasvisvaihtoehto. Ja sitten jos on ihan jotain eettisiä uskontoihin liittyviä ruokarajoitteita, niin nämäkin otetaan huomioon. Ja jos oppilaalla on terveyteen liittyviä ruokavaliorajoitteita, niin ne otetaan myöskin huomioon. Ja sitten usein tämä ruoka tarjoillaan eri paikoista. Esimerkiksi suoraan voidaan antaa se keittiöstä. Kun oppilas saa mahdollisuuden valita itse, niin olemme huomanneet, että myöskin silloin varmistetaan se, että kaikki oppilaat myöskin syövät päivittäin sen tarjotun aterian. Esiopetuksessa, perusopetuksessa ja toisen asteen koulutuksessa tämä tarjottu ateria on aina oppilaalle, lapselle, opiskelijalle maksuton. Eli se käytännössä rahoitetaan This has to be one interesting thing I've seen today. Yes, I mean, there is actually a law that states that food has to be given to students in school. Proper meal, like properly cooked meal.
They even have an advisory board that helps manage the nutrients, how clean. What? This is new, I'm telling you, and it is free of charge. Maybe in fact, if you're from Finland or if you're Finnish and you know about this law, or this is not even new to you, please let me know. Is this bill added to like your school fees? Do you understand what I mean? Like, yeah, I know it's free, but is there like a charge in when they are trying to calculate your school fees? Is there like a charge allocated to? Because this is a lot, to be honest. And what? Like, I love how they, you know, the law states that it has to be properly cooked either in the school or prepared and then brought in. And, you know, they make sure that it is clean, it is healthy. What? These guys are enjoying, oh. You people are enjoying. What? The food is free. They make sure it is balanced. They even have the vegetarian side where, you know, if you're vegan, you have your own food just to make sure everybody eats. They're so particular about, you know, eating healthy. See, this is why I like these guys. This is why I like you people. Because you guys are very concerned about, you know, the learning process. If a child is hungry or if a student is hungry, how is he or she going to learn? How is she going to assimilate? How is she going to understand? Which I think is good. They have healthy food. They make sure the food is clean, so there's no case of food poisoning or maybe a case of allergy reaction and all of those things. All those things are put in place to make sure that every child finds what he can eat, healthy food he can eat. Thumbs up, kudos. Like, this is impressive. I've never seen or heard. I know that there's, but I never knew it was this detailed in Finnish. Like, it was, I never knew. Like, this is the first time. Wow, amazing, amazing. Koulutuksessa tämä tarjottu ateria on aina oppilaalle, lapselle, opiskelijalle maksuton. Eli se käytännössä rahoitetaan. Oh, it is financed by the public funds. Nice. So it is not even added to your school fees. You know, I mentioned that I asked that maybe they add it somehow to school fees, but no, it is not. It is financed by the public funds. See, this is a brilliant idea. They should bring it to our country, please. Julkisesti, julkisilla varoilla, kunnan varoista ja valtion varoista. And state funds. Kouluruokailu on kokonaisuus. Kysymys on ylipäätään koko koulupäivän rakenteesta, wow. Että miten koulutyöpäivä, miten se lukujärjestys tehdään ja miten se päivä rytmitetään mielekkäästi niin, että siellä on riittävästi wow. taukoja, hyvä jaksotus niille työjaksoille ja sitten niin, että myöskin se energiatasapaino ylläpidetään oppilailla. Toinen osa on se, että ateria ja kaikki mitä koulussa tapahtuu on myöskin oppimista varten. Eli siinä yhteydessä myöskin oppii siitä ateriasta, yhdessä syömisestä ja ylipäätään siitä, että mitä on suomalainen ruokakulttuuri ja miten rakentuu kestävä, hyvä arkityöpäivä. Ruokailu on niin kuin osa semmoista kestävää ruokakulttuuria. Ja silloin on myöskin pohdittava, että mitä ruokaa tarjotaan, miten tuotettua ruokaa tarjotaan. Ja me olemme luoneet erilaisia kestävän ruokavalion kriteereitä ja suosituksia. On tärkeää myöskin, että mistä ruoka-aineista ja miten hankituista ja miten tuotetuista ruoka-aineista se ruoka koostuu. Ja tässä paikalliset päätökset on merkittäviä. Korostuneessa asemassa juuri tänä päivänä on kasvikset, hedelmät ja marjat. Ja myöskin niiden tuotantotapaan keskitytään, eli luonnonmukainen tuotantotapa on sellainen, jota tuetaan erityisesti. Se, miten se on tuotettu, minkälaisia ruoka-aineita sen aterian valmistuksessa käytetään, ovat asioita, joita nuoret myöskin kysyvät ja joskus myöskin kyseenalaistavat. Ja siksi se tarjonta koko ajan kehittyy yhä kestävämpään suuntaan myöskin käytännössä. No. This is a brilliant initiative, if you ask me. Such a brilliant idea. They believe and they know that, you know,
good food is important for a growing child, a child that is, you know, learning, especially in a school environment, so they have enough breaks. The food is not just prepared anyhow because it's from, I mean, it's free. They make sure that so many things are put in place, make sure the food is healthy enough, make sure that every child gets what is required. It is neat. The production, the production is, you know, looked into to make sure that the food is healthy, it's produced in a clean environment. This is such a brilliant initiative. See, I feel like every other country should look into this. If you are going to be producing food for students, I feel like this should be like a model. In my opinion, right, it should be like a model. Like, other people should actually look at this to make sure that students get to eat and get, you know, worth for their money. Because what I know is that, you know, the people pay. If you want your child to eat in school, you pay for it and all of that. If you don't want them to eat in school, it's fine and all of that. But if they pay, I mean, all of this should be considered. Make sure that, you know, there's a vegan side of it. The people that are vegan can get what they would like, healthy, nutritious, tasty, what the students like, and all of this is put in place. Beautiful initiative. Let's know your thoughts. If you are from this part of the world, let's know more about this, because we all want to know. I am also curious. Like, I've never heard or seen this. Is like the first. Okay, anyway, I hope you enjoyed this. Drop your comments on what you think about this Finish School Lunch program, because this is a smart initiative if you ask me. Yes, drop your comments and thoughts on what you think about this video. Do not forget to like, share, subscribe, turn on the post notification bell, and I'll see you in my next episode. Bye bye.